Siis mun mielestä Miko nimenomaan yhdistää tosi hyvin niitä eri toimijoita. Joo, joku varmaan tekee perus PowerPointteja ihan hyvin ja joku varmaan konsultoi viestintäjuttuja ihan hyvin, mutta se kun sä tuot nämä jutut yhteen, niin se on mun mielestä se homman taika. Me saatiin Mikolta mediakortti ja me saatiin se ajattelu ja se logiikka siihen taustalle, joka sparrasi meitä yrityksenä myöskin eteenpäin ja yksilöinä eteenpäin. Ja se on semmoista, minkä päälle me on pystytty rakentamaan. Eli se ei ollut vain yksi tuote, vaan se on yksi fundamentti meidän liiketoimintaan. Mun mielestä Mikon tarvitsisi enemmän viestiä nimenomaan puolustusteollisuuden suuntaan. Suomalainen puolustusteollisuus tarvii tukea siinä viestinnässä. Niitä pitää sparrata viestimään enemmän, terävöittämään sitä viestiään ja ottamaan viestintä aiemmin huomioon niiden myyntisyklissä. Puolustusvälineteollisuus Suomessa kasvaa koko ajan. Kaksoiskäyttötuotteet kasvaa koko ajan. Kaikki firmat haluaa sille markkinalle, joka nyt kasvaa, ja se vaatii ymmärrystä. Ja Mikolla on sitä ymmärrystä, mitä se voisi jakaa niille firmoille. Tai toisinpäin niin, että näiden firmojen pitäisi oikeastaan ottaa mun mielestä Mikoon yhteyttä.